Terve taas, ystävät rakkaat, Mighty täällä jälleen. Ja tällä kertaa meikäläinen ajaa T32 Jenkkien Tier 8 Heavy Tankillä. Ja top tierin matsi ja kenttänä Karkov. Tää kenttä ei tuu ihan hirveen usein. Ja no, mitä tehdään heti ekana T32? Otetaan hulldown sijainti, koska tän torni on sen verran kovaa, että kenelläkään ei ole oikein asiaa tän torni eestä. Muuta kuin ehkä jollakin tietenkin Death Starilla ja perusartilla, mutta esimerkiksi Scorpion G ei pysty kyllä pääsee mun tornia. Edes mun kupolia luotettavasti. Ja se on aika tärkeä asia tässä vaan on se kupoli, koska esimerkiksi T34 on niin heikko kupoli. Tai siis jos siihen osuu keskelle, niin siitä todennäköisesti läpäisee itse sen katto pelki on sen verran ohutta, että sitäkin pystyy jopa läpäisemään Scorpionin kaltaisella vaunulla, mutta T32 on niin kova torni, että jos tää torni siirrettäisiin M103, tier 9, ja sais pitää sen 120 millisen tykin, mikä sillä M103 on, niin se olisi paljon parempi vaunu kuin mitä se on tällä hetkellä. Ja nyt alkaa olla vähän ikävä tilanne, koska tuolta tulee IS-3. Ja no okei, otan mieluummin varman läpäisyn löyvästä kuin todennäköisen kimmukkeen IS-3. Ja nyt mun pitää päästä paikkaan, missä mä oon. Missä mä tarjoin mahdollisimman vähän mun etupeltiä tolle IS-3. Nyt mä vaan träkkäsin ton käytön. Tai varmistin, että se pysyy träkkäyttönä, vaikka mä tähtäisin alapeltiin. Mutta tää on vähän perunatykki. Tällä on vähän välillä epämääräistä yrittääkö ampu, mutta ja okei, nyt mulla on APCR tietenkin piivissä, koska mulla ei ole normikudeilla hirveesti mahiksia tota IS-3 vastaan. Ja mun on paras, mitä mä voin tehdä on, että mä menen hakemaan sen etupeltiosuman tosta noin, ja se on silloin siinä. Valitettavasti paljon APCR joutuu, mutta hei, IS-3 on sen verran keharin varma haunu, että tällä ei loppujen lopuksi ole hirveästi. Periaatteessa alapelti joo on mahdollinen, mutta ikävä kyllä ammuttiin samaa kohdetta Persingin kanssa, mutta no, kuoli saatan. Mutta Scorpion G, jälleen kerran, ei se pysty tästä tekemään, jos ei se pysty mun runkoon ampumaan, ja se ei selvästikään pystynyt ampumaan mun runkoon. Minä pystyn ampumaan Scorpion G:llä minne tahaa, ja mä läpäisen. Sitten mikä mahtaa olla meidän seuraava kohde? No, tuolla näyttäisi olevan Full HP IS-3. Niin, sehän kelpaa meille oikein hyvin. Niin kauan kun saadaan ampua sitä sivulta päin, niin meillähän ei ole sen kanssa ongelmia. Noin. Siitä saatiin tehtyä siihen tämä G. Jos joku nyt sen träkkäisi kivasti tohon, niin se olisi oikein kiva. Yes. 2 tonnia damagea kasassa, 204 avustettu. No problem. T32 on ihan semmonen, sanotaan, että esimerkiksi tässä matsissa T34 ei olisi saanut paljon mitään aikaiseksi. Se on liian kömpelö vaunu. Se oli vähän hakuammunta, mutta hei, jos ei ammu, ei osu. Niin. T32 ei olisi niinku pienintäkään mahdollisuutta niinku saada tän kaltaista tulossa tämmöisessä matsissa. Koska siis se tulinopeus on liian hidas, se oli liian kömpelövaunu. Ja se tykki on vähän liian epämääräinen. Suhteessa esimerkiksi mitä tällä on. Tällä on tämmöisessä matsissa tän tykki on aivan loistava. Loistavaa ajamista Black Prince. Ja nyt mä otan siitä avustetut vahingot kivasti itselleni, kiitos. Tämäkin nostettu 2700 avustusta vähän päälle siitä. Yes, siitä lisää avustusta, nam nam nam. Der Mob tulee sieltä ja kaikki taitomme laitetaan peliin tuohon laukaukseen, totta kai se osuu. Muistakaa pojat, tähdätkää paljon, eiku. Ja sitten siellä on enää Challenger. No, viimeinen Base Camper, se ei paljon joutu siellä mahtamaan niinku yhtään mitään. Tää on viimeistelyä vaille valmis, sen ammuin tietenkin ohi, koska ei. Hieno juttu.
Joo, 4 tappoa, 3477 damagea, 788 avustettua. Mennään kattoon, miltä näyttää taulukko. Sieltä ykkösluokan Master Bardi. High Caliber 60 700 kredittiä, 5742 XP:tä kolminkertaisena. Näkyy ollen premium tilikäytössä, hieno juttu. Ja sieltä sitten ykkösenä XP:ssä aika ylivoimaisesti, ykkönen XP:ssä, damagessa ja tapoissa myös. Jeje. Ja tarkemmat lukemat kun katsotaan, niin no, ei, ihan hyvä premium-vaunu, niin kuin siedettävä premium-vaununa näin niin kuin tommoselle damage-määrälle. Mutta on parempiakin tietenkin, että jos haluatte rahaa tehdä tällä, niin älkää ottako tätä. Että siinä on premium-ammukset tietenkin vähän makso, mutta niitä oli käytännössä pakko ampua, jos halusi niin kuin mitään luotettavuutta sitä IS-3 vastaan. Ja IS-3 vastaan tarvitaan aika useasti luotettavuutta, koska sen panssari toimii silloin tällä. Mutta tässä on meillä kaikki tällä kertaa. Tämä jäi vähän lyhyeksi, mutta hei, ei se mitään. Elämä on lyhyt, niin on videokin. Me näemme ensi kerralla.